Täällä taas. Jope ja Morsumi. Paitsi että Morsumis puuttuu. Niin, mut mä oon siinä Limiskan kanssa. No, kuitenkin. Tänään teemme Brain Blaster. No, ei Brain Blaster. Mäpä näytän ne kaikki tuotteet, mitä me ostettiin. Tässä. Juicy Drop Up. Bonbon tikkari. Ja tosi tulinen tikkari. Ja toinen bonbon. Ja salmiakki. Suklaata. Ja 2 tulisinta turkkispipperiä, joka löytyi kaupasta. Niin. Ja me teemme niistä Me teemme niistä pikkupirttelön. Ai niin, ja me laitetaan siihen myös tapasko. Missä se on? Jääkaapissa. Tai no. Ei. Minä käydään etsimässä tapasko. Pikkuhetki katsojat. Onks tää kuin tulista? Aika. Haluatko maistaa? En tiedä. No, tehdäänkö nyt se piirtely? Tehdään. Okei, pikkuhetki. Me teemme sen tässä ajassa. Lupaamme. Mainoskatko! Moikka, hyvät katsojat. Mä otin maistiaisen tällä. Jos haluatte nähdä, miltä se näyttää, niin jep, mietien. No niin, nyt. Ota. Älä vielä! Okei. Nyt hyvät katsojat. Missä kamera? Minä otan testimaistin. Joka ei kyllä näytä kovin hyvältä, mutta Miltä se näyttää? se on tosi tulis. Jan, tiedätkö pihalle nyt sitä? Joo. Toidun nyt. Riska. Luulen, että tämä vähän rauhoittaisi makua. Mutta ei, se ei rauhoittanut. Juoppa tuota. Oikeasti. Ja. Hyvät katsojat, jos juon tämän, teen sen seuraavan videon. Joten tykätkää videostani. Jos haluatte, että juon sen, minulle pitää tulla yli 500 tilaajaa. Ja tämä video loppuu nyt. Moikka!